Tänään Pihin mässyperjantaissa uutuus. Ainakin minulle uutuus. Joskin tätä olen syönyt aikaisemmin, joskaan en tässä muodossa. Se on kuin monoliitti. Marabuun. Ilmeisesti samaa suklaata, mitä on niissä jäätelöistä ja josta mä erityisesti olen pitkän ajan kuluessa pitänyt. Ja nyt sitä saa sitten suklaalevynä, mutta toimiiko se ilman sitä jäätelöä? Nimittäin onko se ollut hyvää sen takia, että siinä on myös jäätelö aina samassa, vai onko se hyvää suklaata? Mitä se sisältää? Valke chocolade, ingressen, en osaa tanskaa, en osaa ruotsia, en osaa norjaa, ja minä tiedän, ruotsia pitäisi osata, mutta mä en osaa sitä. Suomi, maitosuklaa. Ensimmäinen sisälmysaine, sokeri. Eli se on hyvä mässy. Kaakaomassa. Rainforest Alliance Certified. Kaakao voi. Rainforest Alliance Certified. Se lukee noissa molemmissa kohdissa. Täys maitojauhe. Se lukee isolla. Rasvaton maitojauhe. Eli rasvatonta. Se on terveellistä. Emulgointiaine soija lestiin. Mä tiedän, että ne on niitä allergeeneja, joita mä listaan, mutta mä oon hauska. Aromi. Mutta huomatkaa, vain yksi aromi. Yleensä se on aromit. Varoitus. Ei, kun ei ollutkaan varoitus. Mitä mä katson? Mulla ei laseja päässä. Sisältää kaakaota vähintään 38%. Se on melkein semmoinen luku, että sen voi mainitakin. Säilytä viileässä ja kuivassa paikassa. Toisin sanoen, se on ollut tässä pöydällä 2 päivää huoneen lämmössä. Success! Miltä se maistuu? Ensimmäinen kysymys, miten se avataan? Tuossa on joku merkintä. Maailman yleisin vitsi, avaa tästä. Lupaava ääni. Se auki tosta, mutta se ei vieläkään päästä ulos sen toivottavasti herkullisia sisältöjä. Hei, mä ajattelin, että mä teen noin vaan pelleilläkseni, mutta sehän toimi. Luxurious packaging. Rainforest Alliance Certified. I'm sure. Sitten se on vielä, kuinka moneen pakettiin yksi suklaa voi mennä? Vastaus, aika moneen. Mutta, hienoa muotoilua, piste, arvostan. Mutta miltä se maistuu? Nyt tulee aika pieni pala, mutta okei. Kyllä mä tunnistan, että on sitä samaa suklaata. Mut siitä kyllä kieltämättä menee samaa efektiä, tai menee sitä varsinaista efektiä kyllä. Kun on tottunut, että siitä on tosi pieni kerros ja siinä on jäätelöä toisella puolella. Eli se ei toimi ihan yhtä hyvin kuin se toimii niissä jäätelöissä. Mut ei pahaa suklaata. Joskin mä luulen, että tämä logo tässä maksaa siinä kokonaishinnassa ihan turhan paljon lopputulokseen nähden. Eli ihan hyvää suklaata, mutta onko se hintansa väärtiä? Mä en osaa sanoa itselle ehkä ei, mutta toisaalta se on... Se on sen makuista suklaata, että se ei ole suoraan maistu esimerkiksi Fazerin tai Marabuun tai Pandan levysuklaalta. Joten koska se on vähän erilaista, niin mä voisin kuvitella, että siihen sille löytyy oma kannattajakuntansa. Ja niille varmasti on oma, tai niille se varmaan on, mutta siinä on 90 grammaa, se maksaa 2 euroa.
samalla hinnalla saa 400 grammaa Fazerin suklaata, joten noin ihan sillä hinnalla, mutta lähes tulkoon sillä hinnalla. Niin, mutta en voi olla kieltämättä, etteikö olisi ihan kelpo suklaata. Vai voinko?